Kaikki valmista Inter sinimustissa on Haka valkoisissa ykkösasuissaan. Tästä pyörähtää ottelu käyntiin. Kuin aivan ottelu ollessa käsillä. Nyt pallo Furuholmin käsillä ja Furuholm jatkaa huimaa virettään. 7. maali tälle kaudelle ja paluu maalipörssin kärkeen Timo Furuholm. Se menee läpi koko kaluston, mutta siinä on sitten tulla kyllä Kettingille Hassi. Näytti siltä, että Ketting oli kyllä menossa pallon tieltä pois ja antamassa sen mennä Markkaselle, mutta joku outo kimmoke siinä viime hetkellä tulee. Pallo pomppaa Kettingin ja alkaa tänne päälle, mutta nyt on Ojala irti ja 2-0! Matias Ojala!